Näillä poluilla mä kuljen useita kertoja viikossa. Täällä mieli tyyntyy ja oma elämä asettuu mittasuhteisiin. Ajattelen, että luomakunta on yhdenlainen Jumalan peili. Vanha kristillinen ajatus on, että Jumala tulee meitä vastaan kärsivässä lähimmäisessä. Tänään me tiedetään, että luonto on se, joka monella tavalla kärsii meidän elämäntavasta. Ja meidän tehtävä on suojella ja varjella sitä. Paasto on matka, joka kutsuu meitä mielenmuutokseen ja muuttamaan myös meidän elämäntapoja. Ihminen on osa luomakuntaa ja ajattelen, että meidän täytyy kulkea kohti semmoista kokonaisvaltaista hengellisyyttä. Toivotan sinulle oikein hyvää paastomatkaa. Iloiten te saatte lähteä matkaan ja onnellisesti te pääsette perille. Vuoret ja kukkulat riemuitsevat teidän edessänne ja kaikki metsän puut taputtavat käsiään.